Kiitos mun Patreon-jäsenille kanavan tukemisesta. Moi ja tervetuloa uudelle videolle. Tällä videolla mä käyn läpi Nunna Elisabetin katoamistapausta Heinävedellä vuonna 2017. Mä kysyin mun edellisellä videolla, että mistä katoamistapauksista te haluaisitte kuulla mun kertomana, ja tämä ehdotus sai tosi paljon tykkäyksiä, joten mä valitsin tän nyt sitten seuraavaksi aiheeksi. Tämä ei ollut mulle tapauksena mitenkään hirveän tuttu entuudestaan. Mä olin kyllä kuullut tästä sillain ohimennen aikaisemminkin, mutta nyt kun mä oon saanut kässärin valmiiksi, niin täytyy sanoa, että on tää kyllä aika kummallinen juttu. Eli tää on taas semmonen tapaus, missä vähän ennen katoamista tapahtuu muutamia kummallisia asioita, ja se pistää miettimään, että oliko niille jotain tekemistä tämän katoamishomman kanssa vai oliko ne vaan sattumaa. Mutta kuten mulla on näillä katoamistapausvideoilla ollut tapana, niin mä kerron alkuun kaiken sen, mikä on viranomaisten tai Nunna Elisabetin läheisten vahvistamaa tietoa. Ja sitten lopussa mä käyn läpi yleisimpiä teorioita siitä, mitä kadonneille olisi voinut käydä. Irmelivuolle eli Nunna Elisabet oli kadotessaan 73-vuotias. Hän oli asunut Lintulan ortodoksisessa nunnaluostarissa Heinävedellä 20-vuotiaasta asti. Hän oli tuntenut luostarin kutsun jo nuorena kuullessaan paikasta ensimmäisiä kertoja, ja aikuistuttuaan hän tutustui paikkaan ensiksi talkoolaisena ja jäi sinne sitten lopulta pysyvästi asumaan. Irmelivuolle syntyi Kemissä 15. syyskuuta vuonna 1943 ortodoksiperheeseen. Hän oli viidestä lapsesta toiseksi vanhin. Irmelin vanhemmat olivat muuttaneet Vienan Karjalasta Kemiin 1920-luvulla. Irmelin isä työskenteli Veitsiluodon tehtaalla ja äiti ompelijana, ja perhe asui omakotitalossa. Irmeli aloitti kansakoulun vuonna 1950 eli 7-vuotiaana. Mutta vuoden jälkeen hänet siirrettiin apukouluun eli erityiskouluun. Hänestä kerrottiin niin, että hän ei ollut tyhmempi kuin muut, mutta kehittyi vain muita hitaammin. Irmelin kerrotaan olleen nuorena luonteeltaan sydämellinen ja ystävällinen, mutta hiljainen, vetäytyvä ja omissa ajatuksissaan viihtyvä. Koulukaverin mukaan hän saattoi pysähtyä tuijottamaan eteensä tai muita ihmisiä pitkiksi ajoiksi. Muut ihmiset eivät aina pitäneet siitä. Irmeli kertoi 60-luvulla Ylelle antamassa haastattelussaan, että hän oli kuullut Lintulan luostarista ensimmäistä kertaa jo koulussa. Paikasta puhuttiin myös ortodoksiseurakunnan kirkossa ja kerhoissa, ja kun kerholaiset matkustivat Heinävedelle tutustumaan luostarin elämään, vierailu teki Irmeliin lähtemättömän vaikutuksen. Lintula oli tuolloin täysin omavarainen, siellä oli kotieläimiä ja ruoka viljeltiin itse, minkä takia hommaa oli enemmän kuin mitä asukkaat kerkesivät tehdä. Onneksi luostari sai apua talkoolaisista, joita saapui kylästä ja kauempaa. Valmistuttuaan koulusta Irmeli työskenteli hetken aikaa Veitsiluodon tehtaalla siivoojana ja pesulassa. Ajatus luostareista kuitenkin pyöri alati hänen mielessään, ja kesällä 1963 hän matkusti Lintulan luostariin viettääkseen siellä kesän talkoolaisena. Seuraavana kesänä hän palasi takaisin, ja pikkuhiljaa ajatus jäämisestä alkoi tuntua yhä houkuttelevammalta. Luostari oli oma maailmansa, rauhan tyysiä alati kehittyvän maailman keskellä, ja omissa oloissaan ja hiljaisuudesta nauttivasta Irmelistä sen on täytynyt tuntua turvalliselta paikalta. Lopulta Irmeli ei voinut enää vastustaa luostarin kutsua ja teki päätöksensä. Hän soitti vanhemmilleen Kemiin ja ilmoitti aikovansa jäädä luostariin pysyvästi asumaan. Irmelin vanhemmat olivat suhtautuneet päätökseen rauhallisesti, mutta heitä oli kuulemma hetken aikaa mietityttänyt se, että miten tyttären päätös heijastuisi heihin, että tulisiko heistä yhteisön sisällä juoruilun kohde.
Toisaalta perhe ja lähipiiri tiesi, että Irmeli oli aina ollut harras uskovainen ja lainausmerkeissä vakaumuksessaan väkevä, joten valinta sopi hänelle. Irmelin isä halusi kuitenkin varmistaa vielä luostarin johtajalta, että Irmeli tosiaan halusi jäädä, ja kun näin oli, hän perheineen hyväksyi tyttärensä päätöksen. Vuonna 1973 Irmelistä tuli virallisesti luostariyhteisön jäsen. Hänet vihittiin viitankantajaksi, mikä tarkoitti sitä, että hän oli osa yhteisöä, ja hänen piti osoittaa, kuinka sitoutunut hän oli luostariin ja antoi luostarilupaukset. Hän lupasi elää elämänsä köyhyydessä, kuuliaisuudessa ja naimattomana. Luostarissa elämä oli hyvin kurinalaista ja kaikilla oli omat tehtävänsä. Päivät kuluivat hartaushetkien, työnteon ja ruokailujen tahdittamana. Iltaisin asukkailla oli muutama tunti omaa aikaa. Irmeli piti läheisiinsä kirjeitse yhteyttä ja matkusti silloin tällöin Kemiin perhettään tapaamaan. Perhe ja sukulaiset kävivät myös luostarissa vierailulla, mutta Irmeli viihtyi parhaiten omissa oloissaan. Hän rakasti eläimiä ja luontoa ja taidetta, mutta lämpeni hitaasti vieraita kohtaan. Irmeliin tutustuminen vei kauan aikaa ja vaikka Irmeli oli itsekin tullut alun alkujaan luostariin talkoolaisena, hän suhtautui heihin hieman varauksellisesti. Hänestä tuli vuosien saatossa hieman suorasukaisempi ja yrmeämpi, mutta hänellä oli hyvä tilannekomiikan taju, ja kun Irmeli oppi tuntemaan, hän oli iloinen, tuttavallinen ja hieman lapsenomainen. Lintulan luostarin nunnaksi hän pääsi vasta yli nelikymppisenä, mutta Irmeli jaksoi kilvoitella, ja lopulta vuonna 1991, Irmelin ollessa 48-vuotias, hänet vihittiin nunnaksi juhlallisin menoin, ja häntä alettiin kutsua Nunna Elisabetiksi. Ikääntyessään Irmelin vierailut omaisten luona harvenivat. Vuonna 1991 hän kävi isänsä hautajaisissa ja 13 vuotta myöhemmin vuonna 2002 äitinsä hautajaisissa. Sen jälkeen Irmeli viihtyi lähinnä luostarissa ja sen lähialueilla. Hän oli kuitenkin hyvävointinen, joskin hän käveli hieman kumarassa ja yhden luostarin sisaren mukaan Irmelillä ei ollut mitään vaikeita kroonisia sairauksia. Tiistaina heinäkuun 11. päivä vuonna 2017, eli Irmelin katoamispäivänä, noin puolen kilometrin päässä luostarista oli syttynyt tulipalo. Erään 63-vuotiaan Leo Kinnarin maatilan päärakennus ja sen yhteydessä ollut lämpökeskus olivat syttyneet palamaan. Palo oli alkanut joskus puolen päivän tienoilla ja sen oli huomannut ensiksi Kinnarin vävy, joka oli havahtunut koirien haukkumiseen. Palo oli levinnyt räjähdysmäisesti ja kun paikalta nousi tummaa savua korkealle ilmaan, paikallinen pappikin oli soittanut ja ihmetellyt, että mikä siellä niin savusi. Päärakennus ja lämpökeskus paloivat maan tasalle ja noin kello 19.20 tienoilla siellä tehtiin jälkisammutustöitä. Irmeli oli ihmetellyt paloa, ja kun illalla asukkaat pääsivät viettämään omaa aikaansa, Irmeli oli ilmoittanut lähtevänsä Kinnarisen tilalle palon tekemää tuhoa katsomaan. Illalla oli ollut vielä melko lämmintä, noin 20 celsiusastetta, ja koska oli kesä, oli vielä valoisaa. Irmeli oli poistunut luostarista siniharmaa vanhanaikainen popliinitakki yllään, huivi päänsä peittona ja luultavasti kevyet kengät jaloissaan. Hiuksissaan hänellä oli ollut vaaleanpunavalkoinen nauha. Irmeli oli nähty paloalueen lähettyvillä joskus 19.20 tienoilla, ja vaikka luostari ei ollut kaukana ja Irmeli tunsi alueen hyvin, luostariin hän ei koskaan palannut takaisin. Keskiviikkona 12. heinäkuuta noin 9 aikaan aamulla, kun sisaret huomasivat, että Irmeli ei näkynyt missään, eikä kukaan ollut nähnyt naisen palaavan kävelylenkiltään, hänestä tehtiin katoamisilmoitus ja etsinnät aloitettiin heti. Kuten moni varmasti tietää, kadonneita ei aina lähdetä kovin nopeasti meillä Suomessa etsimään. Täällä aikuinen ihminen saa kadota läheisiltään ja joskus käy niin, että ihminen haluaa vaihtaa maisemaa eikä ilmoita läheisilleen asiasta mitään. Esim. Viime videolla kadonneen 21-vuotiaan Jussi Neuvosen tapauksessa omaisten piti odottaa kuukausi ennen kuin häntä lähdettiin etsimään. Ajatus oli, että nuoren miehen ryyppyilta oli vain venähtänyt.
No, tällä kertaa etsintöihin ryhdyttiin kuitenkin heti. Ehkä siihen vaikutti Irmeli Vuollen ikä, mutta toisaalta hän oli vain 73-vuotias. Sen ikäisillä saattaa olla kyllä pitkäaikaissairauksia ja joitain ruumiillisia vaivoja, mutta muutoin moni pysyy pitkälle 80-vuotiaaksikin omatoimisena. Ehkä etsintöihin lähdettiin, koska Irmeli oli koko 53-vuotisen luostarissaolonsa aikana toiminut tietyn kaavan, eli luostarin sääntöjen ja ohjelman mukaan. Tai ehkä poliisille oli kerrottu jotain muuta, jotain sellaista, minkä takia hänen uskottiin olevan hengenvaarassa. Kun eräs kyläläinen kuuli keskiviikkona Irmelin katoamisesta, hän otti poliisiin yhteyttä ja ilmoitti tekemästään havainnosta. Mies kertoi, että hän tunsi Irmelin entuudestaan ja oli nähnyt naisen kävelevän kello 20.20 Honkasalon tie 63 kohdalla Purunmäki-Löytömäki-risteyksessä kohti Honkaniemeä. Paikka sijaitsi noin 5.5 kilometrin päässä luostarista. Tämä oli viimeinen varma havainto. Miehen mukaan Irmeli oli kävellyt rivakasti, mutta oli vaikuttanut täysin normaalilta, tai ainakaan hänelle ei ollut tullut sellaista tunnetta, että jotain olisi ollut vialla. He eivät olleet pysähtyneet juttelemaan, vaan olivat vain tervehtineet toisensa ohittaessaan. Seuraavien päivien aikana maastoa tutkittiin vapaaehtoisen pelastuspartion eli VAPEPan sekä erityiskoulutettujen poliisien ja poliisikoirien ja rajavartioston helikopterin avulla. Etsijät muodostivat pitkiä ketjuja ja haravoivat heinikkoista maastoa ja vesistöjen rantoja 8-10 kilometrin säteellä luostarista. He tutkivat hylätyt asuinrakennukset ja pellot, mutta mitään ei löytynyt. Etsijöiden mukaan olosuhteet vaikeuttivat havaintojen tekemistä. Alue oli iso, siellä oli paljon metsäteitä ja heinikko oli niin korkeaa ja tiheää, että toisen ohi oli helppo kävellä huomaamatta. Jos Irmeli olisi tuupertunut jonnekin maastoon, häntä olisi ollut todella vaikea havaita. Irmeliä etsittiin 4 päivää, eli lauantai-iltaan saakka, tuloksetta. Sunnuntaina etsinnöissä pidettiin välipäivä, ja maanantaina poliisi ilmoitti, että laajat etsinnät lopetettaisiin. He olivat tehneet kaiken, mitä sen hetkisillä tiedoilla ja resursseilla oli mahdollista. Ainoa asia, mikä näiden 4 päivän aikana oli löytynyt, oli lyhty, jonka joku oli tuonut Hepomäen tien varteen. Moni piti asiaa kummallisena, ja poliisi toivoi, että se henkilö, joka toi lyhdyn tien varteen, ottaisi heihin yhteyttä, mutta kukaan ei ole koskaan ilmoittautunut siksi henkilöksi. Sinä syksynä tehtiin vielä uusia etsintöjä, koska tiheä ja korkea heinikko oli laonnut, mikä teki maaston tutkinnasta helpompaa, mutta mitään ei silti löytynyt. Lokakuussa 2019 Irmeli Vuollen vaaleanpunavalkoinen hiusnauha löytyi kyllä maastosta noin 7 kilometrin päässä Lintulan luostarista, mutta se ei johtanut naisen löytymiseen. Syyskuussa vuonna 2019 Irmeli Vuolle julistettiin kuolleeksi tämän omaisten pyynnöstä. Kuolinpäiväksi merkittiin naisen katoamispäivä 11. heinäkuuta 2017. Naisen katoamista ei enää aktiivisesti tutkita, mutta poliisin mukaan hän pysyy kadonneena niin kauan, että hän löytyy. Poliisi saa edelleen kuulemma muutaman vihjeen vuodessa, ja tähän mennessä jokainen näistä vihjeistä on ollut tarkistamisen arvoinen. Suurin osa vihjeistä on tullut Heinäveden ulkopuolelta ja ovat olleet silminnäkiä havaintoja, mutta kun havaintoja on tutkittu tarkemmin, ne ovat lähes varmasti olleet jostain toisesta henkilöstä. Eli siinä oli kaikki se, mitä mä sain tästä tapauksesta selville. Ja seuraavaksi mä voisinkin käydä läpi yleisimpiä teorioita Irmeli Vuollen kohtalosta. Moni on pohtinut, että olisiko Irmelille voinut sinä iltana kehittyä jonkinlainen aivoverenkierron häiriö, mikä on sitten aiheuttanut sekavuutta, ja että hän on sen takia menettänyt paikantajunsa. Toisaalta tämmöiset aivoverenkierron häiriöt aiheuttaa yleensä myös toiminnallisia häiriöitä, joten tuntuu erikoiselta, että hän olisi kävellyt 5.5 kilometrin matkan aivoverenkierrosta kärsiessään. Sen takia monesta tuntuu uskottavammalta, että ehkä Irmeli oli eksynyt alkavan muistisairauden takia. Tätä teoriaa puoltaisi muutama seikka.
Ensinnäkin erään kirjailijan Seuralehdelle antaman lausunnon mukaan hän oli nähnyt Irmelin luostarin kirkon iltamessussa 3. heinäkuuta, eli noin viikko ennen naisen katoamista. Ja Irmeli oli kirjailijan mukaan käyttäytynyt tuolloin erikoisesti. Nainen oli yllättäen kesken messun kääntynyt hänen puoleensa ja oli kuiskannut pahaa enteisesti, että maailmassa on nyt huonoja ennusmerkkejä. Kirjailija oli pistänyt naisen merkille vielä 2 päivää myöhemmin pidetyssä iltamessussa ja oli kiinnittänyt huomiota Irmelin selvään hermostuneisuuteen. Nainen oli näyttänyt väsyneeltä ja lainausmerkeissä näpläsi miltei pakonomaisesti nunnan pukuaan. Miehestä vaikutti siltä, että Irmeliä vaivasi jokin asia. Tämmöinen hermostuneisuus voisi selittyä alkavalla muistisairaudella. Suomen seniorihoivan sivuilla kerrotaan, että alkavan muistisairauden oireita on henkilön itse vaikea ymmärtää ja havaita, mutta että läheiset voivat huomata muutokset tietyistä toistuvista oireista, joita voi olla yksi tai useampi näistä seuraavista. Sovittujen tapaamisten jatkuva unohtelu, perheenjäsenten tai läheisten nimien unohtaminen, matemaattisten taitojen heikkeneminen, mielialan vaihtelut, mihin voi kuulua masennusta, ahdistusta, hermostuneisuutta ja kärsivällisyyden puutetta. Myös kirjoittamisen ja lukemisen ymmärtäminen voi vaikeutua, unen laatu voi heiketä, mihin kuuluu sitten yöllistä heräämistä ja nukahtamisvaikeutta. Eksyminen ja harhailu voi olla merkki alkavasta muistisairaudesta, eli ihminen eksyy tutulla reitillä, että ihminen saattaa mennä johonkin täysin tuttuun paikkaan ja sitten yhtäkkiä havahtuu siihen, että hänellä ei ole mitään hajua, että missä hän on. Siihen voi myös liittyä puheenhäiriöitä, kömpelyyttä ja hitausta, eli tämmöisiä motorisia ongelmia, hallusinaatioita, eli aistiharhoja. Sitten voi olla persoonallisuuden muutosta ja keskittymisvaikeutta. Duodecim-lehden artikkeli kirjoitti aiheesta näin. Ryhmä, jonka diagnoosi valitettavan usein viivästyy, ovat yksin asuvat ihmiset, joiden alkuvaiheen oireistoon liittyy harhaluuloisuutta. Paranoidinen ajatusrakennelma heikentää tietoisuutta myös muistioireista, kun kaikki kummallisuudet, kuten tavaroiden hukkaamisen, voi laittaa vainoajien syyksi. Eli jos miettii, että Irmeli oli ollut hyvin hermostunut ja oli kokenut, että ilmassa oli huonoja ennusmerkkejä, niin se voisi selittyä alkavalla muistisairaudella. Koska moni piti Irmeliä muutenkin hieman erilaisena, vähän lapsenomaisena tyyppinä, voi olla mahdollista, että alkavan muistisairauden oireisiin ei oltu osattu kiinnittää sen kummemmin huomiota. Erään perhetutun mukaan Irmelin käytöksessä oli viimeisten vuosien aikana tapahtunut ainakin yksi muutos. Tämä perhetuttu oli nimittäin tavannut käydä luostarissa Irmeliä usein tapaamassa, mutta sitten yhtäkkiä Irmeli ei ollut enää halunnut ottaa häntä vastaan. Toki voi olla, että syy oli joku muu, mutta Irmelin jo nuoruudesta asti tuntenut henkilö ei sen jälkeen kuullut naisesta muuta kuin tämän sisarusten kautta. Heidän mukaan Irmeli kuitenkin oli voinut hyvin. Mutta jos Irmelillä olisi ollut tämmöinen alkava muistisairaus, hän olisi saattanut katoamisiltanaan äkillisesti havahtua siihen, että hän ei tiennyt, missä hän oli, vaikka hän olikin vain 1,5 kilometrin päässä luostarista. Myös palo oli saattanut järkyttää häntä, ja se, että hän oli kävellyt ripeästi yli 5 kilometrin matkan, kuulostaa mun mielestä oudolta. Eli se ei kuulosta vuosikymmenien ajan tiettyä normaalia päivärytmiä noudattaneen naisen toiminnalta, vaan se kuulostaa ennemminkin siltä, että siihen liittyy jonkunlaista sekavuutta ehkä. Monet ovat myös pohtineet onnettomuuden mahdollisuutta. Nimittäin seuraavana päivänä katoamisesta keskiviikkona 12. heinäkuuta luostarissa pidettiin ristisaatto, mitä varten luostarin asukkaat olivat keränneet kukkia ja kasveja kukkakujaa varten. Kuulemma Irmelikin oli käynyt keräämässä saniaisia ja kukkia jo tiistai-iltana juuri tätä kukkakujaa varten, ja siksi voikin olla mahdollista, että käytyään katsomassa palopaikkaa, Irmeli oli päättänyt lähteä keräämään kukkia ja hänelle oli sitten sattunut metsässä jonkinlainen onnettomuus. Kesällä oli kuitenkin valoisaa vielä pitkään ja ilta oli ollut suht lämmin, eli se voisi olla mahdollista.
Jotkut ovat myös epäilleet, että ehkä Irmeli oli iltalenkillä ollessaan törmännyt karhuun. Nimittäin katoamisen aikoihin erään paikallisen asukkaan riistakameraan oli tallentunut karhu kahden pentunsa kanssa. Olisiko Irmeli siis joutunut vahingossa emon ja tämän pentujen väliin? Rikokseen ei tässä tapauksessa yleisesti uskota. Irmeli oli läheisten mukaan sen tyyppinen ihminen, että hän ei olisi noussut esim. Tuntemattoman henkilön kyytiin. Mutta mitä sä luulet, että Irmeli vuoleeli Nunna Elisabetille tapahtui? Onko sun mielestä joku näistä teorioista todennäköisin, vai onko sulla joku muu ajatus hänen kohtalostaan? Mä itse ehkä uskoisin eniten tohon muistisairaus- tai onnettomuusteoriaan. Mutta kommentoi ihmeessä tohon alas, jos sulla tuli jotain mielenkiintoista ajatusta tästä, ja jos sulla on myös ehdottaa jotain mielenkiintoista katoamistapausta, niin kommentoi sekin myös tohon alas. Mä bongailen niitä ehdotuksia sit sieltä. Mutta ei mulla sit tähän loppuun muuta kuin, että kiitti kun sä katsoit tämän videon. Tykkää sit, jos sä jaksat tykätä siitä, ja me nähdään sit seuraavalla videolla. Moi!